Joo, se onkin hyvä huomenta vaan. Viikon alkuva vuotta, kun tiistai. 7.7. joo. Tässä mennään. Seitsemäs päivä menossa, joo, tässä on joulukin kohta, ovella on. Joo. 7. päivä menossa ja mä saan kohta kahvit ja noin saan tosta kohta jo. Tästä mä haen tähän vyön, tähän mun suosikki patistiinihousuihin. Vyön, venätkaa te siinä. Vielä kerran mä haluan tuoda tähän esille, että mä haluan kiittää tällaisen. Tossa on ollut tommonen X-kuva, siinä on lähtenyt musta pois, niin lahjoittanut tällaisen vyön. Kiitos vyön lahjoittaneelle. Jumman kautta tää on ollut. Tää on paras vyö olla, mitä mulla ikinä on. Koskaan ollutkaan. Erittäin loistava. Joo, ei tässä vitti alkaa mitään huutaa noihin. Hirveesti tätä taloraikaa. 6:30 aikaan tasan, vähän yli muutama minuutti yli 6:30. Rupea sitten ihan tässä. Joo, kyllä se 6:30 kohta on, tai ainakin 6:30 tulossa, ainakin kännykkänä tätä 6:30 tulossa, että toikin vähän on pikkusen eellä toi. Keittiön seinäkello juoksee edellä niin saatanasti, mutta ei siitä se enempää, että miten viikko on lähtenyt käyntiin. Maanantaina meni ihan loistavasti jo. Nyt tästä. Marraskuustakin on tulossa ihan loistava. Loistava kuukausi on tulossa se tästäkin kuukaudesta. On niin kuin sanottu, että marraskuu on aika lämmin kuukausi nytten. Että olisi tosi lämmin kuukausi nyt tää, olisi marraskuu nytte. On puhuttu, että tulee lämmintä, kun nytkin pitäisi olla lunta ja pakkasta aika runsaasti. Kun VT ottaa sitä, että koska sinä luistelempää siellä laittaa sitä lämäriä sinne kiekkoon ylämummoon yrittää lämätä. Niin. Lähden nyt tossa sitten hiekalle luistelee. Lähden hiekalle luisteleen. Että on se nyt jännä, että munkin pitäisi kunnon mailaa ostaa. Uutta mailaa ostaa, että kun ei ole nyt. Vanhalla ei oikein pärjää. Missä pakkaset ja missä jäät? Näin. Mutta ei siitä nyt sen enempää, että miten teillä menee. Kyllä se tästä meikäläisellä pikkuhiljaa lähtee tääkin päivä tästä. Ludwin tuun eteenpäin ja sitten tänään pitäisi käydä postissa, kun tää tarkistaa vielä se viesti, että oliko siinä niin, että olisi postipaketti pitäisi hakea postipaketti tänään tuolta postista, niin mä pääsen sen sitten tuossa 13:00 jälkeen hakemaan postipakettiin jo. Ja näin. Joo. Kyllä. Nukkuminen oli mitä oli taas ja tämmöstä. Vähän rabasis vielä. Kyllä tossa eilenkin, kun Tampereella käytiin, niin kyllä meikäläistä rupesi ramaseen siihen malliin, että on se kyllä. Vaikka kahvia juotiin kyllä ihan hyvin, niin kyllä silti haukotuksia tuli, että muille jakaa. Ja tämmönen tapaus. Kyllä se tästä lähdetään tätä ruotimaan tätä eteenpäin tätäkin
päivää sitten, ja kyllä ulkona on pimeetä, kun kattokaa nyt, kyllä siellä on pimeetä. Ei näy kuin valo tosta vaan. Toi valo näkyy tuohon ikkunaan. Kyllä on pimeetä, mutta jos olisi lunta, niin vähän olisi valoisampaa noin katuvalotkin. Tai valotkin, mitä ulkona on, katulamput sun muut, niin heijastas valoa hyvin. Mut kun nyt se ei voi heijasta, kun on pimeetä. Ja kattokaa, mikä ainoa siellä sitten ulkona on yksi juttu. Jos te näette sen tästä, mä en tiedä näettekö sitä tästä. Pitäisikö, ei kun näkisittekö se sen tästä, oi, näkisittekö se sen tästä. Kattokaa. Näkyyköhän se tästä vielä? Pitäisikö vähän laittaa valoja pois, niin näkisikö se sitten paremmin? Toi mikä tuolla. Mikä se siellä vielä paistaa? Kuuhan se siellä perkele paistaa. Kattokaa, kun se nyt loistaa oikein kirkkaana. Siellä se loistaa kirkkaana. Kirkkaana. No. Mut ei kuusta sen enempää. Näin taas valot takaisin päälle. Näin. Palataan taas todellisuuteen. Mistään kun kirkkauksista nyt kukaan jaksa kiinnostu. Et missä kuu paistaa. Ja... Mut... Palataan takaisin tähän todellisuuteen, kun todellisuus se lyö vasten kasvojaan. Joo, ja mun pitäis nyt viedä pari pakettia pitäis viedä takaisin. Tässä on yksi paketti ja sit mun on toinen paketti. Ai. Mikä pitäis postiin? Mun olisi pari pakettia, mikä pitää postiin viedä, niin mä kerkeän tänään vaikka sinne tänään sunisteleen, että mä haen sitä yhden paketin, tuun kotiin ja lähden vielä viemään toiset paketit. Sitten pois tonne postilaitokseen. Tai ei, jos en laita postilaitokseen, niin sit mä vien sinne postin omaan lähetyslaatikkoon. Tääkin lähtee sinne takaisin, kun se lukee, että sisältää laskun, niin sinne takaisin ne kuuluu. En ole itse maksavassa niitä, niin mä pistetään takaisin vaan postille eteenpäin. Näin. Mutta tämmönen tapaus. Ois ne voinut jo eilenkin viedä, mutta ne unohtui. Mutta tästä mennään eteenpäin. Ei muuta kuin tsemppiä teille kaikille ja mukavaa alkavaa tiistaita ja marraskuun 7. päivä. Kyllä se 7. päivä näköjään on ja mennään nopeasti tätäkin kuukautta, 7. jo menee jo 7. Miten tääkin kuukausi lähtenyt näin nopeasti menemään eteenpäin? Jo 7. kuukausipäivä menossa jo, numero 7. Siinä ei mene kauaa, kun se on luikaus 22kin jo. Tässä ei ole, niin. Ja sitten kun se on kohta se on se, että aletaan laskeen päiviä, että montako yötä sitten, ja lauleskellaan, että näin ja näin monta yötä on jouluun. Laskin itse, kun näin sen hikisen tonttusen. Mutta ei siitä nyt sen enempää, ei mutta mukavaa alkavaa viikkoa. Oikein mä nyt toivotan, että hyvää viikon alkua vaan, ja nyt on vasta tiistai, mutta silti mukavaa. Tähän loppuun vielä, että katselitko Walking Dead? Oli taas loistava jakso, loistava. Niin oli ihan hienosti, kaveri oli vähän pinteessä ja meinas vähän tulla aseesta vähän tulla luotia, mutta sitten yhtäkkiä toinen kääntyy taaksepäin kattoon ja sitten tulee heti jousesta
jalkajousesta heti nuolta perään, synten lähti. Mutta ei se mitään. Ihan loistava jakso oli taas tänään. Että sillä mennään eteenpäin. Mutta ei muuta kuin oikein mahtavaa tiistaita kaikille, jaksakaa. Ja ei muuta kuin näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. Täältä, väsyneesti, täältä, tähän.